päästä ohi, ettei ne tuon tuhjelle. Joo, se voi vasentalla antaa ne siellä useiden tapaa. Mitä vaan suurin piirtein, että se ei nyt kirja. Oliko se niin, että se oli tällä jäljellä oikealla puolella? Ei oo vasemmalla. Sä näet sen kökösiin kyllä. Eikö teet niinku aina jäljellä se, että se ei yhtään mitään erikoista muuta. Tossa näen. Joo. Mennään eteenpäin. Joo, hyvä. Käy. Hyvä. Milloin sun pitää sanoa? Siinä on viittivä. Tarpia katsotaan. Mennään. Kaikki löytyy. Ihan sun kohdalla. Hiihdät siihen eteen. Mä en ole vaan lama. Tänne se liikaa ei. Hieno poikuli. Hyvä. Tuo loppupätkähän meni jo tosi. Ei joo. Se teki ihan hyvää tossa toi. Täällä pitkällä rupesi toimimaan paremmin. Kun tuolla lyhyellä.
Se oli se päivällinen jälki, se meni mun mielestä se koko jäljen kanssa tälleen, mitä sitten lopun tuli. Mutta se oli tosi lyhyt. Joo, mutta niin kuin, ei, kyllä se siitä se hippaa ja sitten kun se antaa mennä, niin se antaa mennä. Sitten se antaa tulla rauhassa ja puhu mitään. Se on huomattu, että se ei tykkää, että on ihan liki.